Lämpimästi tervetuloa tähän kolmanteen Hyvät käytännöt työllisyyden ESR-hanketoimisen webinaarisarjan kolmanteen osaan. Ja viime vuonna me saatiin pidettyä 2 webinaaria ja nyt tämä uuden vuoden uusi vuosi startataan tällä 3. ja näköjään pienellä säädöllä, mutta ei se haittaa. Meillähän on tänään teemanakin sattumasta niin tämmöinen teema kuin huonot käytännöt, niin mistä päästäänkin aasiltana, että miten järjestellä huonosti teknisesti vähän alkuun vähän kankea webinaari, mutta nyt saatetaan päästä ainakin omalta osaltamme liikkeelle. Eli tosiaan nyt, kuten edellisellä webinaareissa on ollut esilläkin välillä, niin kun on puhuttu hyvistä käytännöistä ja EU-rakennerahastohanketoiminnasta, niin välillä on vilahtanut tämmöinen nimi kuin Timo Aro muutamissa lähteissä liittyen hanketoimintaan ja projektihallintaan ja hyviin käytäntöihin. Nyt meillä on ilo ja kunnia saada itse Timo paikalle puhumaan tästä aihepiiristä. Ja ei muuta kuin kiitos ja lämpimästi tervetuloa Timo tähän mukaan webinaariin. Ja nyt päästetään sinutkin viimein liikkeelle. Kiitokset Joonas ja tosi kiva päästä puhumaan tällaisesta kohtuullisen haastavasta aiheesta kuin huonot käytännöt. Ja ihan ehkä tähän alkuun ehkä hyvä todeta sillä tavalla, että hyvistä käytännöistäkin puhutaan aivan liian vähän. Ja nämä huonot käytännöt on sellainen aihe, mistä on ehkä vielä hankalampi käydä keskustelua. Mutta yritän luoda tähän sellaisen positiivisen kulman ja sitä ajattelua, että nämä huonot käytännöt on tavallaan oppaita myös sinne hyvien käytäntöjen ja toimintamallien puolelle. Mä laitan tuon esityksen tuosta näkyville. Noin. Eli tein esityksen tämmöisellä otsikolla kuin huonot käytännöt, miksi hyvä juttu. Ja ehkä tästä omasta taustasta ja kaikupohjasta tähän asiaan, että mulla on sillä tavalla aika ehkä etuoikeus ollut, että on ollut sieltä ihan ensimmäiseltä rakennerahastokaudelta saakka mukana, enemmän tai vähemmän seurannut projektitoimintaa, projektitoiminnan kehittämistä ja erityisesti rakennerahastopuolta ja erityisesti Euroopan sosiaalirahastopuolta. Mietin tuossa, että minkä tyyppisistä rooleista olen katsellut tätä kokonaisuutta arvioitsijan roolissa, rahoittajan roolissa, projektipäällikön roolissa ja erityisesti nyt viimeisten vuosien aikana taustaorganisaation, emo-organisaation tai hakijan näkökulmasta. Olen tällä hetkellä virkatyössä Turun kaupungilla ja Turun kaupunki on todella paljon panostanut kehittämistoimintaan, hanketoimintaan ja meillä on useampia kymmeniä projekteja koko ajan käynnissä eri rahoitusvälineistä, joista rakennerahastot on tietysti yksi osa tätä kokonaisuutta. Ja ehkä sen oman asiantuntemus erityisesti viime vuosien aikana liittyy pitkälti siihen, että miltä ne asiat näyttää taustaorganisaation hakijan näkökulmasta ja millaista kitkaa välillä esiintyy sen kehittämistoiminnan ja niin sanotun normaalitoiminnan välillä. Olen yrittänyt tähän esitykseen nostaa nyt sellaisia ehkä vähän yksinkertaistettuja asioita, että mistä me sitten puhutaan, kun me puhutaan näistä huonoista käytännöistä. Ja pidän myös koko ajan esillä sitä kolikon toista puolta, että näihin hyviin käytäntöihin liittyviä asioita. Jos lähdetään liikkeelle niin tämmöisestä vanhasta filosofisesta totuudesta, niin sen verran varmaan kaikki ollaan filosofiaa luettu tai kuultu, tai ainakin tämmöisiä muutamia ajatuksia, viisauksia. Varmaan yksi tunnetuimmista tämän herran filosofin viisauksista on tämä, mikä tuossa taustalla näkyy. Ja tämähän on pitkään myös liittynyt meidän ehkä tämmöiseen niin kuin hankekulttuuriin siinä mielessä, että meillä on taipumus tietysti korostaa onnistumisia ja nostaa niitä kaikissa yhteyksissä esille, mikä on ihan tietysti selkeää ja ymmärrettävää. Harvemmin puhutaan kuitenkaan niistä epäonnistumisista, riskeistä, mokista, epäonnistumisista sillä tavalla, että miten niitä on käytetty sitten sen uuden oppimisen ja kehittämisen polttoaineena. Ja ehkä tämän
oman alustuksen niin kuin tunnuslause voisi olla tämä, että yritetään nostaa esille sellaisia asioita, mistä ollaan totuttu ehkä puhumaan korkeintaan siinä projektin omassa taikapiirissä, eikä niinkään muiden projektien kanssa. Eli nostetaan esille tämmöisiä vähän sudenkuoppia ja erilaisia teemoja tai asioita, missä kohtaa monesti sitten törmätään ehkä tällaisiin poikkeamiin siitä normaalitoiminnasta. Tämä on ehkä semmoinen kultainen tunnuslause tämän mun alustukselleni, että yritän koko ajan madaltaa sitä kynnystä tai rimaa, on sitten kysymys hyvistä tai huonoista käytännöistä, vaan nähdä sen enemmänkin sellaisena projektilogiikkaan kuulumana kehittämisen välineenä. On olennaista tunnistaa ja tunnustaa sekä näitä hyviä että huonoja käytäntöjä. Ja jotta se on niin kuin mahdollista, niin meidän tarvitsee varmaan sitä norsua lähteä pilkkomaan pienempiin palasiin. Että jos me puhutaan ylipäätään vaikka tällaisesta, voisiko sanoa normaalista ESR-projektista, jonka elinkaari on kai keskimäärin semmoinen 2–3,5 vuoteen tänä päivänä, niin on selvä asia, että jos me tarkastellaan projektin elinkaarta yhtenä kokonaisuutena, niin saattaa olla vaikea hahmottaa tämmöisiä huonoja toimintamalleja, huonoja käytäntöjä, poikkeamia sieltä niin kuin kokonaisuuden osalta. Mutta jos lähdette miettimään sitä sillä tavalla, että jaetaan projekti elinkaaren eri vaiheisiin, ihan sieltä suunnittelusta päättämiseen ja ehkä tuotosten hyödyntämiseen ja levittämiseen saakka, niin mielestäni olennainen asia on silloin, että me päästään kiinni projektin elinkaaren eri vaiheiden kautta sekä hyvin että huonoin käytäntöihin. Ja tämä ehkä sellaisena niin kuin johtoajatuksena tässä mun puheenvuorossa, että jokaisesta projektista löytyy sekä hyviä että huonoja käytäntöjä, malleja. Eri asia on sitten, että kuinka usein ne on sellaisia, jotka edellyttää dokumentoimista, jotka edellyttää sellaista niin kuin kehittävää dialogia, mitä ollaan opittu, mitä asioita siirretään ja miten niitä sitten käytetään sen jatkotyön pohjana. Mutta olennainen asia, että on sitten mikä tahansa projekti, niin varmasti löytyy sekä näitä hyviä että huonoja käytäntöjä projektin elinkaaren kaikissa vaiheissa. Kysymys on näkökulmasta ja määrittelystä. Ja mä yritän nostaa muutamien esimerkkien avulla esille, että minkälaisia ehkä tämmöisiä huonoja käytäntöjä, riskejä esiintyy projektin elinkaaren eri vaiheissa. Ja jos lähdetään purkamaan tätä niin kuin käsitettä huono käytäntö, mikä on ehkä tuommoinen ehkä vähän leimaava, aika voimakas stigma, tuo sanapari huonot käytännöt ei lähtökohtaisesti kannusta kauhean paljon avaamaan sitä asiaa. Mutta te olette jo projektisuunnitelmasta alkaen, kun on projektisuunnitelmaa tehty, niin siellä kysellään riskeistä. Ja riskeihin pyritään tietysti ennakoivasti varautumaan ja taklaamaan niitä mahdollisimman paljon pois. Ja se, että hanketoimintaan, kehittämistoimintaan ylipäätään on sisäänrakennettu se ajatus, kun ollaan kehittämässä jotain uutta, ollaan luomassa jotain uutta toimintamallia, tehdään erilaisia muutoksia ja parannuksia, niin on selvä asia, että jokaiseen hankkeeseen myös sisältyy erityyppisiä riskejä, jotka voidaan sitten samalla tavalla niin kuin ryhmitellä tai luokitella sitten erityyppisiin risketyyppeihin. Itse ehkä korostasin enemmän sitä, että tässä ESR-maailmassa ja ESR-hankelogiikassa ihan rakennerahastoperiaatteiden mukaisesti, niin mä näen enemmän ehkä sillä tavalla, että ne on kysymys tämmöisistä aika sinänsä pienistä poikkeamista. Projekti on jatkuvan kehittämisen tilassa, missä on se projektisuunnitelma, projektisuunnitelmassa määritellyt tavoitteet, ja on ihan selvä asia, että sen projektin elinkaaren aikana tehdään erilaisia korjausliikkeitä tai muutoksia siihen alkuperäiseen tekemiseen. Tarkennetaan tavoitteita, mietitään konkreettisia toimenpiteitä, ehkä asiakas- tai kohderyhmien kanssa tulee yllättäviä tilanteita vastaan, mutta olennainen asia on, kun tulee näitä erilaisia poikkeamia, tai riskejä, niihin reagoidaan, tehdään tarvittavia korjausliikkeitä, perustellaan niitä tehtäviä muutoksia.
Ja tässä suhteessa sillä dokumentoinnilla on äärimmäisen suuri merkitys. Vaikka projektihenkilöt itse tietää, että mitä korjausliikkeitä, mitä poikkeamia, mitä muutoksia on tehty sen projektin elinkaaren aikana, ellei niitä dokumentoida, ellei niitä kirjata mihinkään tai ellei niistä käydä mitään laajempaa dialogia, niin kyllä ne aika usein jää sitten sen projektihenkilöstön omaksi hiljaiseksi tiedoksi, mikä välttämättä ei välity sitten sinne esimerkiksi vaikka omaan taustaorganisaatioon tai kumppaneille. Mutta tällaisista asioista varmaan me puhutaan, kun me puhutaan huonoista käytännöistä. Se on vähän tämmöistä, niin kuin, mikä käsite on kenelläkin niin kuin lähempänä sitä omaa tekemistä, mutta ymmärrätte varmaan, että mihin pyritään tällä ajattelulla. Ihan tästä webinaarin tarkoituksesta, niin joskus muistan aikaisemmassa elämässä, kun olin vielä enemmän tekemisissä ESR-projektien kanssa, meillä oli tapana järjestää tiettyyn teemaan kuuluville projekteille tämmöisiä huonojen käytäntöjen kehittämispäiviä. Ja niiden päivien tarkoitus oli tietysti käyttää aika paljon aikaa siihen, että miten kyetään tunnistamaan ja taklaamaan niitä huonoja käytäntöjä, mutta ennen kaikkea ajatus oli silloin mahdollisimman paljon vaihtaa niitä kokemuksia hankkeiden kanssa ja käydä keskustelua niistä tunnistetuista poikkeamista tai sen tyyppisistä asioista, mitkä on vaatinut reagointia. Ja oppimisen kannalta varmasti paras mahdollinen tilanne on se, kun on verrokkiryhmää kerätty yhteen, on samankaltaista teemaa tai tavoitetta toteuttavia projekteja, ja kun ne päästään käymään tämmöistä jäsenneltyä kokemuksen vaihtoa siitä omasta hankkeesta ja sen toteuttamisesta, niin se kynnys myös kertoo näistä erilaisista virheistä, epäonnistumisista, mokista on paljon matalammalla. Ja itse kyllä luulen, että jos miettii ihan semmoista niin kuin oppimisen logiikkaa, niin paljon helpompi on kuulla ja kuunnella, kun ollaan löydetty joku poikkeama, ollaan haettu siihen ratkaisu ja kyetty korjaamaan sitä toimintaa. Sellaiset jää aika paljon herkemmin mieleen kuin se, että me vaan kerrotaan siitä projektin kaikista onnistumisista ja tavoitteiden ylittämisestä ja kaikesta hyvästä, mitä projektin elinkaaren aikana on tapahtunut. Eli webinaaritarkoitus ja tämän lyhyenkin puheenvuorotarkoitus ei olla se, että nyt keskitytään niihin epäonnistumisiin ja aletaan avaamaan tämmöisiä läpivalaisua tämmöiselle epäonnistuneelle hankkeelle tai osoittaa syyttävää sormea jotain yksittäistä toimintaa tai tekemistä kohtaan, vaan tämän webinaarin tarkoitus näkisin, että se on ennen kaikkea se, että me pystytään sitä kynnystä madaltamaan, käydä läpi tällaisia erilaisia riskejä, virheitä, mokia, epäonnistumisia, poikkeamia, mitä tapahtuu sen projektin elinkaaren aikana, ja löytää sellainen ehkä tarkoituksenmukainen tapa, millä tavalla niitä pystytään niin kuin purkamaan, millä tavalla niitä voidaan käyttää siellä taustalla, kun ollaan kuitenkin kehittämistoiminnan kanssa tekemisissä. Ja ehkä kaikkein olennaisin asia on se, että meillä on joku mekanismi, minkä avulla me pystytään tunnistamaan niitä poikkeamia, niitä epäonnistumisia. Ja tunnistamisenkin jälkeen niin tietysti tuo tunnustaminen on yhtä tärkeää, että siitä käydään myös sitten vähän laajempaa keskustelua, jos sillä on merkitystä myös kumppaneille tai taustaorganisaatiolle tai eri asiakasryhmille. Mutta puhtaasti itse näen sillä tavalla, että nämä huonot käytännöt toimii tällaisena projektien oppimisen, kehittymisen ja kehittämisen välineinä. Pelkästään tämä joukko, mikä nyt on siellä taustalla tähän webinaarin osallistumassa, niin sekin on itsessään jo aika tärkeä signaali, että ollaan niin kuin halukkaita kuulemaan, ja jos olisi enemmän aikaa, olisi mahdollisuus myös vaihtaa paljon kokemuksia ja pikkusen tarkemmin sitten kuulla niin kuin yksittäisen projektin tai projektihenkilön näkemyksiä, millä tavalla vaikka virheistä on opittu, millaisia perusteltuja korjausliikkeitä on tehty. Mutta oppimisen, kehittymisen ja kehittämisen välineitä. Ja myös tämä kannustaminen siihen, että ei piilotella asioita, ei vaieta asioista, vaan ylipäätään niin käytetään sitä yhteistä dialogia pohjana sille, että miksi tehdään tietynlaisia korjausliikkeitä tai muutoksia, ja että ne kyetään myös sitten
dokumentoimaan edes jollakin tasolla. En tarkoita sitä, että jos nyt hankkeen elinkaaren on havaittu jokin poikkeama, merkittävä poikkeama, että me aletaan mitään romaania kirjoittamaan niistä epäonnistumisista, vaan enemmänkin niin kuin lyhyesti ja tiiviisti kuvaamaan se, millainen perusteltu korjausliike tai muutos tehtiin syystä A, mitä tapahtui projektin elinkaaren aikana, niin kyettiin sitten käyttämään sitä sellaisena oppimisen ja kehittämisen välineenä, että se tieto dokumentoituu ja se on myös siirrettävissä, jos tapahtuu vaikka vaihtuvuutta projektihenkilöstöllä tai jos taustaorganisaation kannalta se on merkittävää tai kumppanien kannalta, niin se tieto on jossain muodossa dokumentoitu, kuvattu ja siitä jää niin kuin logia tai jälkiä, mitä ollaan tehty sen projektin aikana. Jokainen ehkä pystyy allekirjoittamaan sen, että jos te vertaatte oman projektinne ensimmäistä projektisuunnitelmaa vaikka siihen hyväksyttyyn projektisuunnitelmaan, siinäkin on jo merkittäviä muutoksia ja eroja, puhumattakaan siitä, mitä tapahtuu sen projektisuunnitelman hyväksymisen ja päättämisvaiheen välillä. On aika helppo, niin kuin varmaan todeta, että lähes kaikki projektit sen elinkaaren aikana pystyy koko ajan fokusoimaan, täsmentämään sitä omaa tekemistä. Ja myös ne monet ne asiat, mitä halutaan ratkaista sen projektin aikana, ne terävöityy ja kirkastuu matkan varrella. Toki projektimaailmaan kuuluu myös se, että aika usein tulee paljon myös kiinnostavia muita sivupolkuja. Se alkuperäinen polku, mitä on tavoiteltu hankkeessa, sen rinnalle saattaa tulla monta muuta pientä sivupolkua, jotka sitten nousee paljon suurempaan merkitykseen tai asemaan, mitä ehkä alun perin oli tarkoitus. Tämäkin liittyy niihin hyvät huonot käytännöt tunnistamiseen ja tunnustamiseen, millaisia muutoksia ja liikkeitä tehdään matkan varrella. Tässä on tikkukirjaimin oikeastaan se mun kantava ajatus kuvattu, että ylipäätään tämmöinen itsearviointi, oman toiminnan reflektointi edellyttää mielestäni sitä, että meillä on riittävästi sekä aikaa että sitten kyvykkyyttä ja mekanismeja käydä tämmöistä tunnistamis- ja tunnustamistyötä. Ja puhutaan me sitten hyvistä toimintamalleista, joista on tietysti mukavampi puhua ja kirjoittaa ja tuoda esille, mutta myös nämä huonot käytännöt on tärkeitä. Ne on ikään kuin peili myös sille muulle tekemiselle. Kyetäänkö tekemään perusteltuja korjausliikkeitä? Mutta tässä tiivistettynä oikeastaan tämän webinaarin sisällön ydinajatus, miksi on syytä puhua näistä asioista. No, jos me sitten tarkastellaan näitä tämmöisiä sudenkuoppia, että miten nämä huonot käytännöt sitten näyttäytyy, mihin ne liittyvät, niin tietysti aika usein, varsinkin rakennerahastojen kohdalla, niin on valtavan paljon sellaisia ehkä osittain tietämättömyyteen, osittain ehkä sellaiseen aika raskaaseen hankebyrokratiaan liittyviä asioita, johon kytkeytyy paljon sitten niitä tämmöisiä korjausliikkeitä. Ne liittyy aika usein projektin hallintoon ja sen hallinnoimiseen, erilaiseen raportointiin, joka on aika usein määrämuotoista, on aika tarkkaan määritelty, mitä raportoidaan, milloin raportoidaan, ja sillä tavalla tietysti on aina riski sitten, ettei kyetä täyttämään sellaisia rahoitukseen liittyviä lähtökohtaisia tavoitteita, mutta edelleen monen rakennerahasto- ja ohjelmakauden jälkeen niin välttämättä hallinto ei ole kovin paljon yksinkertaistunut kaikista tavoitteista huolimatta, ja aika usein nämä tällaiset mokat, virheet, pienet korjausliikkeet, niin aika usein ne kytkeytyy edelleen tuohon hallintoon ja byrokratiaan, mikä on ihan ymmärrettävää. Toinen semmoinen ehkä luokka, mikä erityisen vahvasti tulee esille, liittyy myös tähän projektitoiminnan siihen kehittämislogiikkaan. Projekteihin valikoituu yleensä aika sillä tavalla kehittämisorientoitunutta, kyvykästä porukkaa, joka haluaa sen urakan aikana saada mahdollisimman paljon aikaa. Projekteilla on aika usein mittavat tavoitteet, tavoitteita seurataan, on ohjausryhmät taustalla, on kumppanit, on se taustaorganisaation henkilöt ja niin edelleen. Se, mikä ehkä näiden huonojen käytäntöjen kohdalla on sellainen, mikä tulee toistuvasti vastaan, liittyy tähän projektitoiminnan logiikkaan tämän kiireen kannalta.
Tämmöinen ehkä lainausmerkeissä tämmöinen niin kuin jatkuva kehittämiskiire on aika leimallista projektitoiminnalle. On kiire saada se projekti liikkeelle, on kiire pysyä niissä projektille asetetuissa tavoitteissa, ja ennen jo projektin lopettamista tai päättämisvaihetta tietysti tulee kiire sitten niin kuin jatkaa sitä toimintaa, löytää uusia koteja sille tehdylle toiminnalle, siirtää tuotoksia sinne normaalitoimintaan, mutta ylipäätään niin kaikkea toimintaa herkästi leimaa tämmöinen aika suuri kehittämiskiire. On määräaikoja, joiden mukaan on tietyt raportit toimitettava, ja on erilaisia tämmöisiä välipysäkkejä, joissa on aika paljon vaatimuksia. Myös tämmöinen tietynlainen väsymys, kehittämisväsymyskin on aika tyypillistä monessa organisaatiossa. Projektihenkilöt ja projektihenkilöstö, projektipäälliköt tekee valtavan niin kuin sellaista kovaa urakkatyötä, jossa halutaan siinä määräajassa saada ne tavoitteet maaliin. Mutta haasteen on se, että se aiheuttaa myös paljon sellaista suoraan sanottuna sitä kehittämisväsymystä, viedä koko ajan asioita eteenpäin, johon välttämättä toimintaympäristö ei ole sillä hetkellä kypsä tarttumaan. Yksi ainakin oman kokemuksen mukaan ESR-hankkeiden suuria tämmöisiä sudenkuoppia on se, että aika usein se projektin tavoitteet ja se projektin kehittämistoiminta on aika paljon edellä sitä toimintaympäristön valmiutta tai kypsyyttä ottaa niitä asioita tai kokemuksia tai tuotoksia käytäntöön. Saatetaan olla monta vuotta edellä kokeilemassa, soveltamassa, kehittämässä jotain sellaista, mihin sillä niin kuin taustaorganisaatiolla tai normaalitoiminnalla ei vielä ole välttämättä sitä valmiutta. Ja tämä on varsinkin projektipäälliköiden osalta semmoinen ihan niin kuin suuri haaste siinä mielessä, että on riittävästi malttia käyttää aikaa ja varautua siihen, että joudutaan toistamaan samoja asioita, että se normaali toiminta on valmis tarttumaan ja ottamaan koppia niistä asioista. No, kolmas ehkä tämmöinen iso sudenkuoppa, mihin nämä huonot käytännöt aika usein niin kuin kiinnittyy, niin liittyy pitkälti tällaisiin ehkä epärealistisiin odotuksiin. Ja tätä voidaan niin kuin katsoa sekä projektien näkökulmasta että toisaalta niiden taustaorganisaatioiden tai kumppanien näkökulmasta. Kun projekti saa johonkin tavoitteeseen tai tarpeeseen sen rahoituksen, niin tietysti ne odotukset on valtavan suuret sillä projektihenkilöstöllä, että kyetään viemään ne tavoitteet suunnitelman tavalla eteenpäin, ja jotenkin lähtökohtaisesti oletetaan, että se emo-organisaatio on riittävän kyvykäs tarttumaan siihen yhteistyöhön ja on sitoutunut tekemään niitä samoja asioita, on kiinnostunut, on omistajuutta ja johtajuutta viedä niitä asioita käytäntöön. Jos mä nyt mietin vaikka nykyisen työnantajani Turun kaupungin näkökulmasta, jos meillä on koko ajan käynnissä kymmeniä ja kymmeniä projekteja, niin siellä taustaorganisaatiossa on aika rajallinen joukko avainhenkilöitä eri palvelu- tai toimialueilla, jotka tunnistaa ne oman toiminnan kannalta tärkeät tavoitteet ja projektit, mutta sitten taas koko organisaation tasolla on todella suuri haaste meidän hankkeilla ja projekteilla synnyttää niitä pysyvämpiä jälkiä, saada siirrettyä niitä projektin aikana kehitettyjä tuotoksia sinne käytäntöön. Ja tällaiset niin kuin mekanismit on aika kehittymättömiä, miten jo projektin elinkaaren aikana pystytään varmistamaan se hyvä tiedonkulku ja kertomaan niistä asioista, mitä projektissa tehdään, sekä kokemuksia että tuloksia. Ja myös aika usein emo-organisaatio ei ole ehkä välttämättä niin kuin ääneen tuonut esille niitä kaikkia tarpeita, odotuksia, toiveita, mitä liittyy sitä projektia kohtaan. Ja jos syntyy niin kuin tämmöinen jännite, että se projekti ja se emo-organisaatio on vähän niin kuin eri positioissaan, ei ole riittävästi sitä mahdollisuutta tai väylää sille yhteiselle keskustelulle, dialogille, niin aika hankala on siirtää niitä projektin tuotoksia sinne normaalitoimintaan, joka kai pitäisi alkaa kuitenkin välittömästi sen projektin käynnistyttyä, miettiä koko ajan, että entä jos onnistuu, entä jos pystytään luomaan sellainen tuote tai asia, jolla on oikeasti merkitystä sen organisaation kannalta, niin miten se mekanismi rakennetaan.
Yksi tyyppi, mihin nämä huonot käytännöt kytkeytyy erityisesti ESR-hankkeissa, erityisesti työllisyyteen ja työhön kytkeytyvissä hankkeissa, niin tietysti tällä kohderyhmällä on ihan valtavan iso merkitys. Mikä on se projektin kohderyhmä, millaisia ovat ne asiakkaat tai asiakasryhmät, onko riittävästi resursseja suhteessa niihin tavoitteisiin, kuinka realistisia tai epärealistisia ne projektille asetetut tavoitteet on suhteessa siihen, mitä normaalitoiminnassa vaikka työllisyysalueella pystytään tekemään sen koko palveluvalikon kanssa, mitä on tarjolla. Mutta tämä on yksi semmoinen musta iso niin tämmöinen hanketyyppi tai huonoja käytäntöjä, tämmöinen ehkä tyyppi, mihin myös paljon kiinnittyy tämmöisiä korjausliikkeitä, poikkeamia. Mittaamisen ongelmat on varmasti kaikille teille tuttuja. Aika paljon me joudutaan seurantaraportoinnissa niiden vakiintuneiden mittarien kautta kertomaan, mitä on siinä hankkeessa tapahtunut, mutta jokainen tietää, että jos ollaan pelkästään vaikka ESR-projektin seurantatiedon ja mittarien varassa, niin se ei välttämättä kauhean paljon kerro sen projektin sisällöllisestä tekemisestä, onnistumisista, muutoksista, vaikutuksista, mitä sen hankkeen myötävaikutuksella pyritään aikaan saamaan. Ja ylipäätään se, että tämmöinen määrämuotoinen määriin ja volyymeihin perustuva tieto, jota kerätään, niin tietysti aina voi perustellusti kysyä, että kuinka paljon se kertoo siitä projektin toiminnasta ja sen toiminnan niistä terävistä sisällöistä ja kärjistä. Ja ylipäätään tämmöisen vertailukelpoisen tiedon hakeminen siihen rinnalle on tietysti aika haastavaa. Nämä mittaamisen ongelmat on aika usein nimenomaan sitä, että miten kyetään eristämään sen projektin aikaansaamat muutokset, vaikutukset siitä muusta toimintaympäristöstä. Ja aina kun ollaan tekemisissä koulutuksen, kehittämisen, työllistämisen kanssa, me jokainen tiedetään, että se projektin rooli on siinä on vain yksi osa kokonaisuutta. Valtavan iso merkitys on sillä muulla toimintaympäristöllä. Ja pystytäänkö jokin asia laittaa projektin onnistumiseksi, niin se edellyttää aika huolellista perustelua ja dokumentointia. Ja jos on verrokkiryhmiä käytettävissä, niin tietysti aina parempi. Ja ehkä näitä sudenkuoppia huonoja käytäntöjen osalta on mahdollista hakea myös sitten ihan sen projektin omasta toiminnasta käsin. Jos teillä on sellaisia projekteja, joissa on useampia projektihenkilöitä, niin kuin yleensä on, niin tietysti sen projektihenkilöstön osaaminen, kyvykkyys, vaihtuvuus, yhteistyökyvyt, johtaminen, tämän tyyppiset eri teema-alueet, mitkä liittyy siihen projektin omaan toimintaan ja tekemiseen, niin on tietysti aika alttiita myös sitten, että pitäisi kyetä tunnistamaan niitä muutoksia ja korjausliikkeitä myös tämän tematiikan kautta. Ja tämmöisen elinkaarivaiheajattelun mukaan, niin jos pitäisi hakea sellaista suurinta yksittäistä riskitekijää, missä usein on aika paljon jää kesken tai jää tekemättä, niin varmaan pitkälti liittyy tähän hyödyntämiseen, levittämiseen ja siirtämiseen. Tähän tahtoo jäädä liian vähän aikaa. Tämä aloitetaan monesti liian myöhään. Projekti on vasta kypsä levittämään niitä tuotoksia siinä vaiheessa, kun se projekti on päättymässä, jolloin pitäisi laittaa tosi paljon paukkuja, että miten saadaan sitten siirrettyä niitä asioita eteenpäin. Mutta tässä nyt ehkä esimerkkeinä, että jos me katsotaan teemaperustaisesti, niin niitä huonoja käytäntöjä on mahdollista hakea tämmöisten teemojen kautta. Mä nyt kuvaan kaksi tämmöistä aika, voisiko sanoa, hyvin yksinkertaista mallia, mitkä madaltaa sitä korkealla olevaa rimaa, mitä tuolla kuvassa näkyy, niin vähän matalammaksi. Ja mun mielestäni dokumentoinnin kannalta käyttökelpoisin tapa edelleen on pilkkoa se projektin elinkaari näihin vaiheisiin. On suunnitteluvaihe, on projektin aloittamisvaihe, toimeenpanovaihe voidaan jakaa varmaan 2 tai jopa 3 vaiheeseen sen sisällä. Sitten on projektin päättämisvaihe. Ja tuo levittämis- ja hyödyntämisvaihe mielestäni pitäisi sen projektin ensimmäisestä hetkestä alkaen olla koko ajan sisään rakennettu siihen kaikkeen tekemiseen. Eli me voidaan mielestäni näitä huonoja käytäntöjä lähteä tunnistamaan 2 eri tavalla.
me voidaan tunnistaa niitä teemoittain. Vähän niin kuin mä kävin äsken läpi noita sudenkuoppia, mitkä liittyy hallintoon, raportointiin, viestintään, johtamiseen, emo-organisaation suhteeseen, kumppanuuteen, verkostoyhteistyöhön. Mikä on teidän projektin kannalta niitä keskeisiä teemoja, mitkä toistuu siinä projektin tekemisessä, niin sitä kautta on aika helppo lähteä niin kuin käymään sitä dialogia, että millaisia ehkä korjausliikkeitä olette tehneet oman projektinne aikana, miten te olette kirjannut niitä muutoksia, onko ne johtaneet parempaan tilanteeseen, onko sieltä selkeitä tämmöisiä niin kuin poikkeamia, epäonnistumisia oltu, mihin on reagoitu ja missä on onnistuneesti kyetty taklaamaan niitä pois. Mutta mä pikkusen enemmän keskityn tähän ykköseen ja käyn muutamia tämmöisten aika yksinkertaisten esimerkkien kautta läpi, että mitä se huonojen käytäntöjen tunnistaminen tarkoittaa niin suhteessa tähän projektin elinkaareen. Jos me nyt ajatellaan tätä niin tämmöistä normaali projektin elinkaaren, tätä syklisyyttä, niin nuo siniset laatikot on varmaan nyt niin kaikkien tunnistettavissa olevia asioita. On se suunnitteluvaihe, on se aloittamisvaihe, toimeenpanovaihe ja päättämisvaihe. Itse niin nostaisin vielä tähän perinteiseen niin hankkeen elinkaaren sykliin niin ehkä yhdeksi tärkeäksi valinnaksi tuo ylhäällä olevan punaisen laatikon. Miten ne projektin tavoitteet, toimenpiteet, se kaikki tekeminen on kytketty sen taustaorganisaation toimintaan. Ja jo siinä vaiheessa, kun on niin todennettu, että nyt on jollakin organisaatiolla tarve hakea kehittämisrahoitusta johonkin asiaan, niin tämä kytkentä tähän emon toimintaan tietysti tulee jo siinä kohtaa aika isosti esille. Ja toinen kriittinen vaihe on tuo toinen punainen laatikko, mitä tuossa jo aikaisemmin sanoin, vaikka mä olen laittanut numero 4 tuohon tuotosten hyödyntämisvaiheeseen, niin haluaisin kyllä väittää, että itse asiassa tuo levittäminen ja hyödyntäminen pitäisi jo alkaa siellä suunnitteluvaiheessa. Miten varaudutaan siihen, että projekti onnistuu? Miten varaudutaan siihen, että kyetään luomaan sellaisia tuotoksia, joilla on oikeasti niin kuin relevanttia merkitystä sen taustaorganisaation kumppaneiden tai asiakkaiden näkökulmasta? Ja tämä nyt on varmaan tuttu tämä niin kuin syklisyys kaikille projekteille, mutta muutama asia vielä nostaisin esille. Että kun me nyt puhutaan tästä sekä hyvät että huonot käytäntöajattelusta ja niiden tunnistamisesta siellä projektin elinkaaren eri vaiheissa, niin kyllä väittäisin, että edelleen liian vähän kiinnitetään huomiota siihen tuohon punaiseen laatikkoon, eli millä tavalla se toiminta kytkeytyy sen taustaorganisaation muuhun toimintaan ja tekemiseen. Kenen tätä keskustelua pitäisi käydä? Monesti projektihenkilöstö aloittaa vasta siinä vaiheessa, kun on se rahoituspäätös saatu. Aika usein se projektihenkilöstö tulee sen taustaorganisaation ulkopuolelta ja usein jää aika iso katve sen suunnitteluvaiheen ja aloittamisvaiheen välillä. Ja tuo keskustelu, että mitä on käyty siinä suunnitteluvaiheessa sen emon kanssa, niin jää ehkä turhan vähälle huomiolle. Tämä suunnitteluvaiheen kohdalla niin on organisaatioita, jotka käyttää tosi paljon paukkuja tähän. Jotain tiettyä tarvetta haetaan aktiivisesti siihen ratkaisua, haetaan eri kehittämisvälineiden kautta sitä rahoitusta ja sitä projektisuunnitelmaa voidaan tehdä kuin Iisakin kirkkoa. Ja erityisesti rakennerahastoissa ja varsinkin ESR-puolella, missä nämä lähtökohtaiset vaatimukset on jo organisaation osaamiselle aika suuret, että pystyy edes täyttämään sen projektisuunnitelman siinä muodossa, että se läpäisee niin kuin kaikki vaiheet, niin se vaatii jo aika paljon kyvykkyyttä ja osaamista sekä niiltä tekijöiltä että siltä taustaorganisaatiolta. Toki välillä idea on niin kirkas, että on helppo pukea se projektisuunnitelman muotoon, ja varsinkin jos on johonkin teemaan riittävästi rahoitusta, niin se kynnys saada sitä vähän huonommallakin hakemuksella on tietysti mahdollista. Tämä aloittamisvaihe, jos nyt jotain niin korostaisin tämän niin projektikehittämisen näkökulmasta, niin aika monet projektit käyttää hirveän paljon niin resursseja, paukkuja ja sitä henkistä pääomaa siihen projektin aloittamisvaiheeseen, niihin ensimmäisiin viikkoihin, ensimmäisiin kuukausiin.
Ja sekin on aika inhimillistä ja ymmärrettävää, että kun on päästy vihdoinkin aloittamaan joku, mitä on kauan haettu, ollaan saatu se projektihenkilöstö rekrytoitua ja päästään toteuttamaan niitä asetettuja tavoitteita, niin siinä alkaa aika usein vauhti olemaan aika kova. Ja välttämättä pää ei ihan pysy mukana siinä kaikessa tekemisessä. Ja aika usein niin hosutaan ja mennään aika moneen asiaan ja lähdetään menemään sivupoluille jo projektin ensimmäisten viikkojen aikana, ellei koko ajan ole kirkkaana se fokus mielessä, että mitä ollaan tekemässä. Ja mä pidän kyllä yhtenä projektitoiminnan niin suurimpana riskinä sitä projektin 2-3 ensimmäistä viikkoa. Jos se siinä kohtaa lähtee menemään jo väärille urille, tulee liikaa niitä sivupolkuja tai kiinnostuksen kohteita, ja se varsinainen fokus jää taustalle, ja ellei emo-organisaatio hereillä, mitä ollaan tekemässä, niin tässä on aika iso riski, jonka on vaikea palauttaa sen jälkeen sinne alkuperäiselle uralle. Sitten kun päästään tuohon toimeenpanovaiheeseen, ehkä sen 3-6 kuukauden aikaa jälkeen, kun projekti on käynnistynyt, niin aika monilla hankkeilla niin kun tässä kohtaa sitten on joko liikaa tai liian vähän huomiota siinä toimeenpanovaiheessa. Mutta ainakin oma kokemus on se, että siinä on aika voimakas tämmöinen niin polarisaatio, että se aloittamisvaihe, jos se vie kauhean paljon paukkuja ja resursseja, niin sitten siinä toimeenpanovaiheessa, kun olisi niin kuin mahdollisuus ja olosuhteet edulliset viedä niin kuin asioita eteenpäin, niin aika usein sitten tässä kohtaa niin kuin otetaan pikkusen ehkä taka-askelia tai sitten ollaan vähän voimavaroja liikaa haaskattu siinä alkuvaiheessa. Ja varsinkin jos on pidemmästä projektista kysymys, niin sieltä toimeenpanovaiheen niin kuin keskivaiheilla ja toimeenpanovaihe, kun alkaa lähestyä päättämisvaihetta, niin siinä tulee semmoisia aikamoisia tuskan paikkoja monelle projektille, kun ymmärretään se, että ja aletaan keskustelemaan, että mitä tästä jää jälkeen, miten niitä tuotoksia siirretään, onko projektihenkilöstölle uusi paikka tiedossa, mitä tapahtuu projektin päättymisen jälkeen, niin se on sellainen, mikä vie tosi paljon myös sitten energiaa. Ja sitten tämä ehkä päättämisvaiheen ja tämän levittämisvaiheen kohdalla, niin molemmissa on mielestäni perusteltu sanoa, että liian vähän huomio kiinnitetään tähän vaiheeseen. Usein ne projektit päättyykö seinään. Että järjestetään se hieno loppuseminaari, päätösseminaari, missä kehutaan paljon toimintaa ja kaikkea kivaa ja mukavaa, mitä on hankkeen varrella saatu aikaan. Ja totta kai projekti ottaa mahdollisimman paljon niin kuin niitä sulkia omaan hattuunsa siitä kaikesta tekemisestä. Mutta olennainen varmaan tässä kohtaa on niin se, että on oikeasti löydetty se tapa, se malli, millä tavalla niitä tuotoksia on onnistuneesti kyetty siirtämään, jos niille siirtämiselle on perusteet olemassa. Jos projekti on pystynyt dokumentoimaan sen, että tämä ja tämä tavoite, tämä ja tämä toimenpide perustellusti ei välttämättä toimi sillä esitetyllä tavalla, niin sekin on mielestäni hyvä tulos, hyvä käytäntö sille projektille, että ollaan kyetty perustellusti ja dokumentoidusti myös löytämään ja tunnistamaan sellaiset asiat, missä ei pystytty etenemään sen projektin resurssien puitteissa. Se on äärimmäisen arvokasta tietoa taas sille emo-organisaatiolle, mutta myös niille projekteille, joita myöhemmin tullaan rahoittamaan. Ja siinä mielessä tämmöinen niin kuin arviointitiedon niin kuin olemassaolo on erittäin tärkeä, ja siinä on sekä hyvää että huonoa aika helposti nähtävissä. Mä nyt yksinkertaistan hirveän paljon tätä asiaa, mutta tarkoitan ihan tämmöisiä yksinkertaisia peruskuvailulomakkeita. Jos te jaatte sen projektin elinkaaren eri vaiheisiin tai sitten teemapohjaisesti menette eteenpäin, niin mun mielestäni kysymys ei ole siitä, että me mitään romaaneja kirjoitetaan sinne taustalle, vaan ennen kaikkea, että on teräviä, perusteltuja havaintoja, ja niille havainnoille on pystytty kertomaan, että miten sitä ongelmaa on kyetty taklaamaan, miten se korjausliike on tehty, mikä on ollut se toimintamalli sen virheen tai poikkeaman havainnon jälkeen. Ja jos te niin systemaattisesti kirjaatte näitä projektin elinkaaren kaikissa vaiheissa, se on äärimmäisen arvokasta materiaalia vaikka siinä loppuraporttivaiheessa, mutta se on myös erittäin arvokasta materiaalia sitten taas sen taustaorganisaation tai uusien projektien kannalta, jotka toteuttaa vähän samankaltaista teemaa, aihepiiriä tai pyrkii ratkaisemaan samankaltaisia asioita. Eli tässäkin tapauksessa nämä
Todennetut huonot käytännöt on itse asiassa hyviä käytäntöjä sitten taas muiden kannalta, jos ne on onnistuneesti dokumentoitu ja kirjattu näkyviin siellä matkan varrella. Ja jos nyt ajattelette vaikka tätä taustalla olevaa tämmöistä yksinkertaista taulukkoa, niin vaikka se on pelkistetty ja yksinkertainen, niin tästä myös valtavan paljon saa myös tämmöistä perehdytysmateriaalia jatkoa ajatellen. Ja varsinkin jos projektissa on henkilöstövaihtuvuutta, niin olisi tärkeää kyetä löytämään ja tunnistamaan ne korjausliikkeet, mitkä on aikaisemmin tehty. Ne palvelee sitä kaikkea tekemistä. Mä keräsin nyt muutamia esimerkkejä, en nyt kauhean syvälle mennä näihin, että nämä on nyt projektikohtaisia asioita, mutta jos otetaan nyt vaikka projektin elinkaaresta se suunnitteluvaihe, milloin tehdään niitä projektisuunnitelmia ja mietitään sitä tarvetta ja haetaan sille niin kuin sitten perusteltuja ratkaisuja, niin ehkä tällaisia huonoja käytäntöjä, mitä itse olen niin kuin projekteista kerännyt, on sellaisia, mitkä näkyy aika monessa hankkeessa. Ylipäätään niin tämä tietynlainen niin tämmöinen ehkä epärealistisuus, että aika usein suunnitteluvaiheessa asetetaan aika isoja ja mittavia tavoitteita, ja se tietysti paljon tulee sitä kautta jo, kun ne rahoituslähteet edellyttää tietynlaisten tavoitteiden toteuttamista, ja kun hankkeet kilpailee keskenään, niin totta kai mielellään asetetaan se rima sit kohtuullisen korkealle. Yksi suurimmista suunnitteluvaiheen haasteista on mielestäni se, että jos se projektihenkilöstö ei ole päässyt osallistumaan siihen suunnitteluvaiheeseen, tai ne on eri henkilöitä, jotka suunnittelee ja eri henkilöitä, kun toteuttaa, niin siinä on kohtuullisen iso kuilu, joka pitäisi pystyä täyttämään jo siinä projektin aloittamisvaiheessa ja vähintään siellä toimeenpanovaiheessa. Onko ne tavoitteet niin kuin julkilausuttuja, onko ne dokumentoituja ja kirjoitettuja, ja miten se tieto siirtyy sinne projektihenkilöstölle, jos sen projektin on suunnitellut eri henkilöt. Jos projektihenkilöstö on päässyt osallistumaan jo siihen suunnitteluvaiheeseen, niin totta kai niin kuin mahdollisuus sille onnistumiselle on paljon suurempi. Tähän liittyy tämä hiljaisen tiedon hyödyntäminen. Suunnitteluvaiheen ongelma on varmaan tämän niin kuin epärealististen isojen tavoitteiden lisäksi, että ne tahtoo helposti rönsyillä. Et löydetään aika paljon sellaisia asioita, mitä halutaan sen saman projektin aikana toteuttaa. Ja mitä enemmän sinne projektisuunnitelmaan kirjautuu niitä rönsyjä, niin sitä haastavampi on sitä lähteä sitä toimeenpanoa sit viemään eteenpäin. Ja edellyttää tosi niin kuin hyvää projektihallintaa ja suunnittelua, että pystytään sitten tällaisia rönsyileviä tavoitteita viemään eteenpäin. Projektihenkilöstön rooli, tietysti sitoutumisen ja sitouttamisen rooli, vastuut ja työnjako. Ja väärät kumppanitkin on aika usein siellä huonojen käytäntöjen taustalla. Siinä vaiheessa, kun suunnitellaan projektiin, ollaan mietitty, että näiden ja näiden niin kuin organisaatioiden tai kumppanien kanssa toteutetaan sitä projektia, mutta sitten huomataan, että välttämättä ne valinnat ei osuneet ihan lankulle, vaan tuli tehtyä vääriä valintoja ja kumppanit ei vastaa tai ei pysty täyttämään sitä työnjakoa roolitusta, mitä hankkeessa on asetettu. No, toimeenpanovaiheesta, jos poimii tämmöisiä muutamia huonoja käytäntöjä, mitä ESR-projekteista on niin mahdollista tunnistaa, niin tietysti tämä, niin korostin jo aika paljon sitä kytkentää sinne emoon, suunnitteluvaiheen merkitystä, niin tietysti aina on aika iso riski, että nämä suunnittelu- ja aloitusvaiheen sellaiset tietynlaiset ehkä käynnistymisvaikeudet, epäonnistumiset, täsmentymättömät tavoitteet, epärealistiset odotukset, eri tekijät, jotka on toteuttanut ja suunnitellut hanketta, niin helposti tietysti ne lähtee sitten kumuloitumaan. Aika usein se liittyy asiakkaisiin ja yhteistyötahoihin ja ennen kaikkea tähän mittarointiin, että miten ne tavoitteet on mittaroitu, onko kyetty rakentamaan sellaiset mitattavissa olevat tavoitteet, onko ne määrällisiä mittareita vai onko siellä paljon tämmöisiä laadullisia mittareita, mitkä perustuu vaikka kokemuksiin, palautteeseen, havainnointiin, ylipäätään, että millaisia onnistumisen mittareita on kyetty rakentamaan. Ja jos sitä hanketta joudutaan sen alkuvaiheessa niin uudelleen suunnittelemaan ja uudelleen täsmentämään, niin se tietysti taas vie aika paljon aikaa siltä muulta tekemiseltä.
Rahoitus on sellainen tietysti iso kysymys kanssa taustalla, että harvemmin se rahoitus vähenee sen hankkeen elinkaaren aikana, mutta joskus kuitenkin nähdään, että ne alkuperäiset tavoitteet on niin mittavat, että sillä rahoituksella, mitä on saatu, ei pysty välttämättä toteuttamaan niitä kaikkia asetettuja tavoitteita. Sitten mä otin vielä tuon päättämisvaiheen tässä niin kuin esimerkiksi, mikä on tietysti kriittinen tämmöinen portti sille, mitä positiivisia jälkiä sit hankkeesta jää. Onnettomin tilanne on tietysti se, että se hiljainen tieto jää niin kuin pysyvästi hiljaiseksi tiedoksi. Ei olla kyetty siirtämään niitä asioita käytäntöön, tuotokset jää ehkä keskeneräisiksi tai niitä ei ole kyetty siirtämään. Ollaan dokumentoitu, tehty ehkä tai dokumentteja vähän huolimattomasti, on tehty ne perusraportit, mitä rahoittaja edellyttää, mutta tämmöinen niin kuin systemaattinen arviointitieto, palautetieto, mitä siellä taustalla on kyetty käyttämään, niin ehkä ne on jäänyt pikkusen sitten vähemmälle. Ja toki tällainen niin kuin haaste siinä aina on olemassa sitten, että kun mietitään sitä raportointia, niin mitä raportoidaan ja mitä jätetään raportoimatta. Ja aika usein just tämä huonoihin käytäntöihin tai poikkeamiin tai riskeihin liittyvät asiat tahtoo olla sellaisia, että niistä ei kauhean isoon ääneen puhuta, eikä kirjoiteta, eikä varsinkaan dokumentoida. Ja sitä kautta ne jää sitten aika usein sinne piiloon. Ja vaikka niin kuin yksi oppimisen edellytys on se, että pois opitaan vanhoista epäonnistumisista, erehdyksistä, niin kyllä ne jollakin tavalla pitäisi olla siellä niin kuin sitten näkyvillä, että kyetään sitten aidosti kuvaamaan, mitä siellä hankkeen aikana on tapahtunut. Ja jos nyt vetää yhteen niin tavallaan tätä huonot käytännöt ajattelua, on sitten kysymys tästä elinkaarivaiheen mukaan tunnistamisesta tai teemojen mukaan, niin se, miksi nyt mielestäni on perusteltua puhua näistä huonoista käytännöistä, niin ne auttaa kuitenkin niiden projektien tavoitteiden saavuttamisessa ja sitä kautta päästään myös kiinni niihin hyviin käytäntöihin ja toimintamalleihin. Kun me kyetään sellaisia tarpeettomia toimintoja karsimaan tai sellaisia poikkeamia, jotka ei edesauta sen projektin tavoitteiden toteutumista ja pystytään niin kuin terävöittämään ja täsmentämään sitä tekemistä, niin se auttaa myös siinä, että se toiminta pysyy koko ajan niin kuin sillä hyvällä uralla. Ja sillä hyvällä uralla on ne reunat myös olemassa, eikä mennä liikaa sinne reunojen puolelle tai lähdetä niille sivupoluille, vaan pystytään keskittymään siihen kirkkaaseen ydintavoitteeseen, mitä sille hankkeelle on asetettu, ja käyttämään ne kaikki resurssit sitä kautta tehokkaasti. No tietysti tämmöinen projektitoiminnanohjaus on myös tärkeä asia, ja ne on nyt ihan tätä projektin henkilöstön omaa työkalupakkia, osaamista, että tällaiset asiat, mitkä vie paljon aikaa, seurannat, raportoinnit, arvioinnit, palautteet ja niin edelleen, niin mitä ammattimaisemmin tämä puoli pystytään niin kuin tekemään, niin totta kai se vapauttaa sit tilaa sille ihan niihin tavoitteisiin keskittymiselle. Ja ylipäätään on sitten kysymys huonoista tai hyvistä käytännöistä, ja miten tahansa sitä tunnistamistyötä tehdään, systemaattisesti tai vähemmän systemaattisesti, niin kaikki se auttaa kuitenkin, tämä suunnitelmallisuus ja järjestelmällisyys, rakentamaan paljon ammattimaisempaa kuvaa siitä kaikesta tekemisestä. On selkeä suunta, missä ollaan pysytty ja pystytty toteuttamaan, ja sitä kautta se toiminnan fokus on koko ajan siellä ohjaamassa sitä tekemistä. Tämä nyt on varmaan itsestäänselvä asia jo, että pyritään niin tämmöisiä epäkohtia karsimaan pois ja ongelmia ratkaisemaan, mutta ongelmien ratkaisu edellyttää sitä perusteltua, dokumentoitua muutostietoa, miksi joku muutos on tehty, miksi se korjausliike tehtiin juuri siinä kohtaa, kun se tehtiin, ja miten se auttoi sitten taas muussa projektin tavoitteiden toteuttamisessa. Tästähän on viime kädessä kysymys tässä kaikesta. On sitten kysymys hyvien käytäntöjen tunnistamisesta tai huonojen käytäntöjen taklaamisesta, niiden korjaamisesta, muuttamisesta, että miten se projekti pystyy sitä oppimispolkuaan, kehittymispolkua viemään laadukkaasti eteenpäin. Ja sitä kautta tämä kaikki kytkeytyy tähän niin kuin siirtämiseen, niiden tuotosten hyödyntämiseen ja levittämiseen ja tiedon siirtämiseen sen projektin kokemuksista ja tuloksista
kumppaneille, asiakkaille, taustaorganisaatioille ja ylipäätään sit muille samaa hanketta tai teemaa toteuttaville projekteille. Ja summa summarum, jos vetää yhteen niin tämän niin koko paketin, niin mun mielestäni lähdettiin liikkeelle siitä, että ei pidä vaieta, vaan nostaa esille näitä asioita, käydä dialogia, niin jokainen, joka kehittämistoimintaa on enemmän tai vähemmän tehnyt, tietää, että ne ei aina mene ihan sillä strömsössä kaikki projektit, ja ne kaikki tavoitteet ei välttämättä toteudu sellaisena, mitä on alun perin suunniteltu, ajateltu. Ja itse asiassa nämä epäonnistumiset tai virheet tai mokat, niin kyllähän nämä on perusta myös sille tekemiselle, onnistumiselle ja tavoitteiden saavuttamiselle. Ja tuo myös semmoista kaivattua vähän rososuutta siihen projektin arkeen, että ollaan kyetty tunnistamaan joku ongelma, ollaan ratkaistu se ongelma ja sitä kautta on päästy parempiin tuloksiin. Tässä ihan lyhyesti ja pähkinänkuoressa teidän kanssa käytiin nyt tunnissa sellaisia asioita, mitä usein projektien kanssa käytetään vähintään puoli päivää, usein koko päivä. Ja olennaista tällä, jos itse voi esittää vähän ulkopuolisena nyt hanketoiminnasta, mitä enemmän tämän tyyppisiä, mitä teillä nyt on tämä webinaarisarja tai mitä koordinaatiohanke järjestää yhteisiä tapaamisia, niin sen parempaa jäsenneltyä kokemuksenvaihtofoorumia ei ole kuin oma vertaisryhmä, jossa on samankaltaista teemaa toteuttavia hankkeita mahdollisimman paljon yhdessä. Se on sen oppimisen ja kehittymisen kannalta kuitenkin kaikkein tärkein asia. Ei nämä yksittäiset menetelmät tai tunnistamistavat, kunhan on jonkinlainen yhteinen ymmärrys tai pohja siitä, mitä ollaan tekemässä. Tässä pähkinänkuoressa kiitokset. Kiitos paljon Timo tästä pähkinänkuoresta ja tosi kiinnostava ja kattava esitys. Kiitos. Jos ei muuta, niin mulla itselläni tuli mieleen tässä aikaisemmin tuosta aiemmissa muun muassa hyvin käytöt liittyvistä teoksista ja sitten tuosta, mitä ekaskin webinarissa tuotiin esitellä jaottelua, että miten näitä hyviä käytäntöjä voi luokitella, että niin kuin olet aikaisemmissa puheenvuoroissa ja teoksissa tullut esiin, että suurin osa hyvistä käytännöistä on tämmöisiä niin sanottuja työkäytäntöjä, jotka tavallaan tukevat sitä hankkeen käytännön toteutusta ja sitä arkityötä, mutta sitten on niin kuin näitä ehkä, mistä pääasiassa ollaan sitten ehkä niin kuin lopputuotoksina useimmiten kiinnostuneet näitä, mikä se oli se pitkä sana, tuote, menetelmä, prosessi, käytäntöjä. Ja sitten niin kuin, että miten näitä arvioidaan, dokumentoidaan. Mutta sitten tämä lähestyminen näihin hyviin käytäntöihin on sitten, että ei ole siis, ehkä, jos mä oikein käsitin, että enemmän niin kuin tavoitellaan sitä, että miten siinä projektin elinkaaressa tavallaan, että mitkä asiat onnistuu toimia, missä taas ehkä on epäonnistunut, niin tavallaan se dokumentointi, ote ja pointti on vähän eri kuin näissä. Joo. Juurikin näin, että mä näkisin enemmän, että tämä riskikeskustelu, poikkeava keskustelu, huonot käytännöt keskustelu, se nimenomaan palvelee sitä projektin omaa tekemistä. Se on sitä projektihenkilöstön ja projektin sisäistä omaa kehittämistyötä, vähän niin kuin itsearviointiin rinnastettavaa, jossa kyetään koko ajan parantamaan ja tehostamaan sen oman projektin tekemistä ja toimintaa. Ja niillä tiedolla ei välttämättä ole laajempaa yleistettävissä olevaa merkitystä kuin sillä tavalla, että sitä dialogia osataan käydä sitten tarvittaessa. Hyvä, mutta kiitos kysymystä ja kommenteista ja kiitos Timolle vielä vastauksista ja paljon vielä kiitos puheenvuorosta. Ja meidän webinaarit tosiaan jatkuvat sitten reilu kuukauden päästä tuossa helmikuun lopulla, jossa meillä on sitten muun muassa tämä hyvien käytäntöjen tallentaminen ja jakaminen aiheena, että minkälaisia ratkaisuja on tarjolla. Silloin me kuullaan puheenvuoro muun muassa THL:ltä. Hanne Savonen tulee kertomaan Innokylästä, jossa on pitkään tehty tähän aihepiiriin liittyvää työtä ja sitten vähän meidän koordinaatiohankkeen ajatuksia, että minkälainen olisi hyvien käytäntöjen kuvaus- ja tallennuslomakkeen, jos sellainen kehitettäisiin hankkeiden käyttöön, niin millainen se olisi nyt tämän kertyneen tiedon pohjalta. Ja tosiaan tervetuloa näihin seuraaviin webinaareihin.
ja myös maaliskuussakin, jolloin meillä on viimeinen. Ja tosiaan tämä webinaarin tallenne sitten julkaistaan tuolla meidän nettisivuilla ja Elinvoimakeskusten YouTube-kanavalla. Ja kiitos vielä osallistumisesta ja että maltoitte vielä pienen alkutakkuilun jälkeen vielä seurata loppuun asti ja vähän ylikin. Mutta kiitoksia ja nähdään seuraavalla kerralla ja mukavaa päivää ja viikon jatkoa.